Riivastopäivä, mitä tänään tehdään? Tänään mennään ihan vaan koulun ja työn jälkeisellä pyöräilyllä. Tuu mukaan. Nyt on perjantai. Mikä sen parempi tapa aloittaa viikonloppu kuin reippailulla. Ja tää on nyt ihan vaan silleen, että oikeesti tätä on mun maastopyöräily usein. Ja mulla on paras seura mukana. Mulla on Young Hero mukana. Ihan parasta. Ruvetaan laittaa pyörimään. Mene ihan tätä vakioreittiä vaan keskuspuistossa, kun kuitenkin tullut tehtyä se ja se on ihan vieressä. Niin. Not bad. No niin, skibidi wappapau. Yes, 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 yes. Yes, pro meininki. Miltä on pyörä tuntunut ja miltä se tuntuu nyt? No hyvältä ja hyvältä. Mikä siinä tuntuu hyvältä? Mikä on erityisen hyvä? Ainakin se jousitus. Jousitus? Okei. Miten se on muuttanut sun ajoa nyt kun sulla on täysjoustettu pyörä? Ehkä hyppäämisestä. Hyppääminen, hyvä. Ja nyt sulla on, aikaisemmin sulla oli 24-tuumaiset kiekot. Joo. Nyt sulla on 27,5. Tämä on tärkeä opettaa lapsille puhumaan kiekkojen koosta. Miten nyt nämä isommat kiekot, huomaat siinä mitä eroa? Et huomaa. Sä et mene vähän parempi jarrutusvoima. Okei. Okay. Ja miten kun sä menet juuria yli, huomaat siinä? Eh. Okei. Okay. No, rehellinen vastaus. Kyllä siinä on vähän eroa. Mutta ihan sikasiisti. Tämä on ihan paras. Ja Esku-Labin Junnu Satula. Meillä on ollut testissä tässä pitkään. Miltä se on tuntunut? Hyvältä. Mm. Kun joskus aikaisemmin sä valittanut, että sattuu perseeseen ajaminen. Sattuuko edelleen? Ei. Ei. Ja me tehtiin jopa peliliike ja hankittiin siis Sportfulin pyöräilyshortsit. Niitä löytyy siis ihan junnukokoisissa. Se on toi Cycle Shop, terveisiä sinne saunapasille. Niin sieltä löytyy näitä junnukokoisia housuja, kun kysyy. Niin not bad. Ei tunnu. Hyvä. Jatketaan. Mä myönnän virheeni. Mä ajattelin, että kun Young Hero tässä päätti, että hän ei ota rotsia, että tulisi kylmä, että kastuisi. Mä taas otin takin päälle, koska mä ajattelin, että tää kastuu. Ja mä hikoilen, kun sanonko mikä kirkossa? Eli mä olin oikees. Sä olit oikees. Äiti on mukaan nyt ajamassa, nyt otetaan pieni EK tässä. Eli analyysi. Kuiva kallio, hyvä grippi. Alas tullessa. Mitä täällä on? Yes. Ihan safe. Miten sä ajaisit tän? Ehkä tätä jarrupohjaa kuisin. Tän voisit, sä voit päästää jarrut kyllä aika nopeasti vaan rullata. Mut älä törmää puuhu, okei? Okay? Ei puuhu. Eli kun sä oot ylhäällä, niin tämä puu ja tämä puu tähtää niihin.
sä pystyt siihen? Joo. Ja jos tuntuu, että et halua, niin ei oo pakko. Me ollaan menty näitä jyrkkiä juttuja tossa MTV-seurassa kanssa. Nyt mä en halua luoda missään mitään paineita. Mut samalla mä tiedän, että tää on safe paikka nyt kokeilla. Et suuri riski on se, että ajaa puuta päin. Niin mä oon tässä. Jes, jes. Sä pystyt siihen. Tee se, jos teet. Joo. Se on tää on pienempi jo. Itse asiassa nää on yhtä jyrkkiä. Siis muista, että pylly niin taakse kuin menee. Se on helpompi, jos ottaa pienen silmukan ja tulee sitten rullaten tänne. Sit se on, jotenkin silloin sulla on paljon vakaampi asento. Yes. Ja pylly taakse, pylly taakse. Yes! Woohoo! Pylly taakse, pylly taakse. Yes! Woohoo! Kova. Young hero. Me ollaan käyty siellä MTBCFn fillari nappula koulussa, mikä on kerran viikossa, ja mä oon ollut siellä vetämässä sitä yhtä junnuryhmää, mikä oli ihan sairaan hauskaa, kun vähän kaivannut sitä vetohommaa. Mut nyt kun se on talvitauolla jo nyt, niin ollaan vähän niin kuin sille menetty sitä rytmiä, mikä yleensä on ollut. Toisaalta väli on ollut vähän sille raskasta, kun on pitänyt lähteä johonkin muualle, niin ne illat on ollut vähän pitkiä, niin nyt pitää ottaa vähintään kerran viikossa koulun jälkeinen pyöräily. Ihan vaan sen takia, että voi. Pikkasen päälle tuntia ajettiin, 6 kilsaa. Seura oli mitä mahtavin, sää mitä mahtavin, mitä muuta oli mahtavaa? En mä tiedä. Kaikki oli mahtavaa. Joo. Kova. Hei, tämmönen reissu tällä kertaa. Lähe säkin afterworkille tai afterschoolille, pistä kanava tilaukseen. Seuraa muissa sosiaalisissa medioissa ja se on ensi kertaan. Se on moro!